Hermannilla oli lenkkipolulla aktiivisuusranneke, joten mä tilasin oman SmartBand 2. Katsotaan, miten me saadaan se käyttöön. Paketista löytyi siis silikoniranneke, itse siruosa, joka me laitetaan kohta lataukseen, ja laturi. Tää on ladattu, vihreä valo palaa, otetaan laturi irti ja sitten tää asetellaan tänne rannekkeen sisälle. Kas noin. No niin, sitten seuraavaksi etsitään täältä puhelimen laitekaupasta SmartBand 2-sovellus, joka on maksuton, ja ladataan se puhelimeen. Sitten kun sovellus on ladattu, se antaa ohjeet, miten nämä yhdistetään Bluetoothilla laitepariksi. Noin, nyt meillä on täällä tämä sovellus, mistä me voidaan asettaa tavoitteita ja seurailla meidän sykettä, nukkumista, askeleita, juoksuja ja vaikka mitä. Näin helppoa se oli. Ei muuta kuin testaamaan.